No varmaan neulareikäkamerassa yksi kiehtova ominaisuus on se tietynlainen laitevapaus. Että totta kai, kun siinä on nyt se digitaalinen prosessi, ainakin toistaiseksi vielä mukana, niin tietysti sitä on jostain laitteista riippuvainen, mutta on se minusta jotenkin hienoa, että minä voin tehdä minun kameran itse ja niin edullisesti. Ja se, että jos se vaikka hajoaa tai tippuu maahan, niin se ei ole vahinko. Se ei haittaa. Se voi helposti korjata tai voi tehdä uuden. Ja sitten tietysti sillä työskentely on tosi hidasta. Ja siinä on tietynlainen semmoinen sattumanvaraisuus. Ja se kuva syntyy tosi pienellä kontrollilla. Se on jotenkin hyvin toisenlaista. Että jollain lailla minusta se ei välttämättä ole edes ihan semmoista valokuvausta, vaan se on enemmän niin kuin kuvaan tekemistä. Et ehkä mulla ei edes semmoista varsinaista valokuvaajan identiteettiä ole, vaan enemmän niin kuin kuvaan tekijän identiteetti. Tyhjissä rakennuksissa ja hylätyissä taloissa on minusta jotain tosi kehollista. Ne on tosi inhimillisiä. Ne on vähän niin kuin kuvaisi ihmistä jollain lailla tai ihmisten elämää tai jonkinlaisia kertomuksia ihmisten kohtaloista ehkä. Ja sitten niissä on semmoinen kiehtova piirre minusta kanssa, että ne on vähän sekä että ne vetää puoleensa, mutta toisaalta ne voi olla vähän kammottavia jollain lailla. No se tummaa valoa ajatus lähti oikeastaan ihan vaan siitä, että sillä valolla on jotenkin niin semmoinen ristiriitainen merkitys tässä neulareikäkameralla kuvatessa, koska jos ei ole yhtään valoa, niin minä en pysty ottaa kuvaa, että sitä valoa täytyy olla. Mutta silti se valo näkyy niissä kuvissa tosi vähän. Ja sitten useinhan valokuvaajat ihailee valoa, onpa kaunis valo, ja ne pystyy saamaan sen siihen kuvaan. Mutta mulla on kuitenkin valotusajat niin pitkiä, että kaikki tuommoiset hetket, nehän menee ohi, ei ne jää sinne minun kuvaan. Et toisaalta joskus tuntuu, että siitä neulareikäkamerasta puuttuu se valo. Ja niissähän on paljon mustaa, etenkin kun minä käytän sitä paperia negatiivina, niin se on kuitenkin niin hidasta. Ja toisaalta minä tietoisestikin myös vähän alivalotan. Mutta jollain lailla minusta se mustakin on elävää. Silläkin on ääni.